This is our turf. Saksalainen persereikä. Mitä se sanoo? Kai se tahtoo tulla? You may have summoned the winged dragon of Ra, but thanks to my trap card, he has no power at all. Ei vittu! Why didn't you warn me that this might happen? Kohta muuten tulee vettä. Ja lujaa. Turpa kiinni. Joo. Hei Jössi. Hamota lähti taju. Hyvä. Naalin paskaa meidän montuista löytyy. Koko kesänä puoli unssia kuulutaan. Kyllähän saa pohjahovissa jo alkukeito, jonka jälkeen arvoisa hovimestari ohjaakin jo kohteliaasti ovelle päälle. Kyrpä Joosippi, mitäs sulla? Ei löydy, ei. Mutta tuossa puron varressa se suoni kulkee. Mistä sä sen tiedät? Minulla on sellainen tunne perseessä. Mistä sun perseessä tietää? Minulla on sellainen perse. Nyt me tutustutaan neuvovaan seksipuhelimeen. Tää on juttu. Täällä on töissä ihana ja avoin ihminen Marjatta, moi. Moi. Millaista tää sun työ on? Ihan kivaa. Nyt puhelin soi, kuunnellaan tarkkaan. Seksipuhelin Marjatta. Kas toi on? Toi on nimenomaan se panomies. Ai toi on se panomies.